Hyvää torstai-iltaa ja tervetuloa seuraamaan Sodankylän paikallistelevision lähetystä. Jo perinteiseksi muodostuneen tavan mukaan aloitamme uutisilla. Uutuutena näemme mukana myös urheilukatsauksen, jossa on väläyksiä muiden muassa kunnan koulujen yleisurheilukilpailuista, ammunnasta ja tubesta. SPT:n uutisia, hyvää iltaa. Aloitamme uutisemme parokkikonsertista. Rovaniemen kaupungin orkesteri tekee syksyn ensimmäisen vierailunsa Sodankylään. Konsertti alkaa noin 10 minuutin kuluttua Sodankylän kirkossa. Konserttia johtaa tunnettu tallinnalainen kapellimestari Andreas Mustonen. Lauantaina puolestaan Sodankylässä tapaavat voimannoston Suomen huiput. Sodankylän Riskimys ry järjestää historiansa toiset voimannostokisat. Kisoihin odotetaan noin 40 nostajaa. Riskimyksen omia voimannostajia ja Tuomo Kesälahti. Joten ei muuta kuin ammattikoululle jännäämään. Kukasjärviläisten vesihuolto-oppijan historiaa. Kunnallisen vesihuollon rakentaminen aloitetaan Kukasjärville ensi vuonna. Tekninen lautakunta antoi vesihuollon suunnittelun kemijärviläiselle Pejoki-suunnittelulle. Suunnittelukustannukset ovat 74 000 markkaa. Sodankylän kunnan LVI-teknikon virkaan tekninen lautakunta on valinnut Tapio Korhosen Rovaniemeltä. Edesmenneen taidemaalari Einari Junttilan akvarelleja ja vuosilta 1932 vuoteen 1972 on esillä Alaristogallerian päätyhuoneessa. Näyttely on avoinna koko syyskuun. Taidemaalari Einari Junttila syntyi vuonna 1901 ja kuoli 1975. Uutisten lopuksi hieman tietoa kansalaisopistotoiminnasta. Sodankylän kansalaisopisto aloittaa toimintansa maanantaina 17. syyskuuta. Tarjolla on reilut 140 opintopiiriä, luentoa ja kurssia, jotka jakaantuvat Kirkonkylän ja 22 sivukylän kesken. Kansalaisopiston rehtori Mikko Paldanius, mitä opinaiheita sodankyläläisille on alkavana lukuvuotena luvassa? Aikaisempien vuosien tavoin opisto tarjoaa kieliryhmiä, englantia, venäjää, espanjaa ja italiaa. Ja myös saamen kielen opetus on tarkoitus järjestää kevätlukukaudella. Opisto tarjoaa myös taideaineiden opetusta ja uutena ryhmänä tulee tänä vuonna mukaan näytelmäpiiri, musiikkia eri muodoissa ja uutena ryhmänä tulee mukaan nuorisokuoro ja opistollahan on perinteitä kuorotoiminnan järjestämisessä. Meillähän on toiminnassa 8 kuoroa, joista 3 toimii sivukylissä. Lisäksi liikuntaa, elämään läheisesti liittyvien tietojen ja taitojen opettamista. Mikko Paldanius, tarjoaako kansalaisopisto tällä kertaa mitään uutta ja erikoista sodankyläläisille? Kieliryhmissä on tänä vuonna mukana tällainen uusi kokeilu, englanninkielinen näytelmäpiiri. Lisäksi meillä tulee uusia kursseja. Meillä tulee laitesukelluskurssi. Sitten ATK:n käyttö kilpailutulostuksessa on myös uusi kurssi. Sitten on mukana myös miesten ruokakurssi. Ja sitten paikallinen ilmailukerho on pyytänyt johdetun VFR:n kurssia. Että nämä ovat näitä uusia ryhmiä. Entäpä sitten kansalaisopiston luentotilaisuudet? Nehän ovat viime vuosina olleet aiheelta varsin mielenkiintoisia. Onko luentoja tänä vuonna luvassa ja minkälaisia? Opisto järjestää yhdessä Taideseura Kaamuksen kanssa luentosarjan, joka on tarkoitus järjestää kerran kuukaudessa. Tuommoinen 3-4 luentoa. Ja tämä alkaa Hilkka Ukkolan luennolla
grönlantilaisesta taiteesta. Lisäksi meillä on tarkoitus järjestää kirjaston kanssa kirjallisuusaiheisia luentotilaisuuksia. Ja tämä luentosarja alkaa lehtori Saija Näsin luennolla sodankyläläisistä kirjailijoista 1970- ja 80-luvuilla. Kiitoksia, Mikko Paldanius. Sodankylän urheilupuistossa 6.9. järjestettiin kunnan koulujen yleisurheilumestaruuskilpailut. Osallistuja oli runsaasti, mutta ja katsoja vain kourallinen. Toimittajina Jussi Knuutila ja Jukka Hyvönen. 14-vuotiaiden poikien korkeushypyn voiton jakoivat Sami Virkkula ja Matti Tiusanen kumpikin Kirkonkylän yläasteelta. Tuloksella 152. Ja kolmanneksi tuli Pasi Rautava Kirkonkylän yläasteelta. Tuloksella 140. 18-vuotiaiden poikien 100 metrin pikajuoksun voittaja oli Teijo Jaakola Pohjois-Lapin ammattioppilaitoksesta ajalla 12.48. Toisena oli Kai Suomalainen Pohjois-Lapin ammattioppilaitoksesta. 16-vuotiaiden poikien korkeushypyn voitti Velu Aikio Sodankylän lukiosta tuloksella 170. Ja toiseksi tuli Sami Salin Pohjois-Lapin ammattioppilaitoksesta tuloksella 168. Ja kolmanneksi tuli Joni Lehtola myös Pohjois-Lapin ammattioppilaitoksesta. 16-vuotiaiden tyttöjen korkeushypyssä ei ollut kuin yksi osallistuja, Saija Julkunen Sodankylän lukiometriä. Myöskään 18-vuotiaiden tyttöjen korkeushypyssä ei ollut kuin yksi osallistuja, Pia Aikio Sodankylän lukiosta tuloksella 156 senttimetriä. Joo! Ohi! Joo! Ohi! Joo! Ohi! Sodankylän uusi ampumaseura Tähtiampujat paukutteli historiansa ensimmäiset arvokisat sunnuntaina Sukuvaaran radalla. Sadankiekon skiit-kisassa mukana oli 11 ampujaa. Sadasta kiekosta 77 sai alas Jarmo Vierma ja sijoittui tuloksellaan kolmanneksi. Toiseksi ampui Jukka Hirvonen 83 osumalla. Yksi oli kisassa ylitse muiden ja hän oli kuten arvata saattaa Jyrki Simonen. Vakuuttavalla sarjallaan 23, 21, 23 ja 23 eli 90 pisteellä Simonen vei kisan voiton ylivoimaisesti kotiinsa. Tuppimiehet ja naiset kohtaisivat toisessa viikonloppuna Askassa tuppikerhojen haasteturnauksessa. Pitäjän tuppimahtia edustavat orejärviläiset eli Aaro Vuontisvaara ja Antero Pulju jäivät tällä kertaa peräti kolmannelle tilalle. Toiseksi tupelääskinnän hermoja vaativassa lajissa tulivat Oula Kaunisvaara ja Ville Rutto Alakitisen Kopran perältä. Yllättävän voittoon ylsivät Askassa naispari Pirkko Hyötylä ja Liisa Reinikainen eli tuppiturnauksen voittoon matkasi tällä kertaa Kirkonkylään. Tässä oli uutiset tällä kertaa. Lisää SPT:n uutisia ensi torstaina. Kiitos ja näkemiin. Tässä siis uutiset ja urheilussa tapahtuu. Siihen antaa vastauksen seuraava ohjelmamme lähikuvassa toimintakeskus. Lihasta syntyy herkku. Kauppayhtiön lihatiskillä onnistut varmasti. On siellä kauppayhtiöllä valikoimaa ja laatua lihoissa. Ja taatusti tuoretta. On parhaita leikkeleitä ja käteviä valmiiksi pakattuja tuoreita lihaherkkuja. Tällä viikolla kannattaa kotipakastajan hakea kauppayhtiöltä suurempikin erä todella edullisesti. Ja paloittelu samaan hintaan. K-rautakauppiaat sen tekivät. Sisämaalit tingittyyn hintaan. Pysyvästi. Esko Hietala. K-rauta. Varma valinta. Vanhemmat ihmettelivät, mistä heidän lapsensa tiesivät yhtäkkiä asioita, joista he itse eivät ole koskaan kuulleet.
Mutta eräänä päivänä pitkään jatkuneen sateen jälkeen lapset lakkasivat kertomasta tarinoita. He lakkasivat nauramasta ja laulamasta. Joen vesi oli noussut ja lasten silta kadonnut. Silloin vanhemmat saivat selville lastensa keskipäivän salaisuuden. He kävivät miettelijäksi. Kun he olivat miettineet riittävän kauan, he päättivät rakentaa yhdessä lasten kanssa järjelle jääneistä kivistä sillan. Sillan, niin pyöreän ja kauniin kuin kaari, jonka aurinko piirtää taivaalle. Ja nyt tässä lopussa voisi olla ne iloiset nuket sitten kasvot tuonne yleisöön päin. Nyt sen pituinen se. Ketkä tässä esiintyvät? Toimintakeskuksen tytöt ja pojat. Kuinka paljon te harjoittelette näitä näytelmiä? No ei me kovinkaan paljon, että aina kun me mietitään, että missä me esitetään, ja yleensä kun me esitetään näitä näytelmiä, niin ne on meidän joulujuhlissa tai kevätjuhlissa, niin me ihan sitten täällä päivisin jotain 5-6 kertaa ehkä käydään niitä läpi ja sitten mennään sinne paikan päälle ja esitetään, että ei kauhean monesti. Kuinka paljon näyttelijöitä? No me yritetään tosiaan, että me otetaan aika paljon siihen mukaan, että kaikille löytyisi jotakin ihan vaikka ihan pientäkin esittämistä siitä. Ja ihan, että mahdollisimman moni pääsisi esiintymään. Ja yritetään vuorotella, että kaikki pääsisi ainakin joskus aina johonkin näytelmään. Onko mukavaa näytellä? On mukavaa. Mikä on näyttelemisessä mukavaa? No siinä oppii. Monta kertaa olen ollut niin kuin joulujuhlassa ja noissa. Olen ollut näyttely. Olen näytellyt. Mitä yleisö tykkää teidän näytelmästä? Ne tykkää oikein hyvin. Kuinka monta kertaa viikossa teillä on savitöitä? No se tekemään semmoinen 2-3 päivää viikossa. Enempikin pitää olla töitä on niin paljon. Onko vaikeaa työskennellä savitöiden parissa? No ei ole kuta työtä oikeastaan. Minkälaisia esineitä teette? No nyt me ollaan tehty, kun mehän oltiin siellä semmoisella savityökurssilla tässä elokuussa, niin me saatiin sieltä semmoisia vähän vinkkejä, että ollaan tehty tuommoisia kynttilälyhtyjä ja sitten tuommoisia kelloja ja helmiä ja nappeja ja koruja ja tämmöisiä pikkukuppeja. Ja nämä on ensin muotoiltu ja sitten kuivatettu ja raakapoltettu ja lasitettu vielä ja sitten vielä lasituksen jälkeen poltettu. Ja sitten
on vielä semmosia tämmösiä mustia, jotka on tehty. Täällä on nappeja, joita voi käyttää ihan tuommoisissa villapuseroissa ja kaikissa. Ja voi pestä ja pitää. Ja koruja. Näitä voi käyttää ihan hyvin nättiä esimerkiksi villapuserojen kanssa semmoista. On savustettua ja lasitettua korua. Ja tämmöisiä korurasioita on. Ja... Mitä pidät savitöistä? Minusta on niin mukava tehdä savitöitä. No, minkälainen... Tuleeko tästä astia vai mikä tästä tulee? Semmoinen siitä pitäisi tulla tehdä tästä. Tuleeko sitä koruasti? Kyllä siitä vissiin tulee korurasia. Päivä. Olemme täällä Sodankylän puutyö- ja toimintakeskuksessa kuvaamassa ja mitä olemme tehnyt. Minkälaisia töitä te teette? No esimerkiksi niin kuin tässä tämä koiran koppi, se on niitä meidän yksi semmoisia perusartikkeleita. Ja sittenhän me tehdään tilauksesta asiakkaille erilaisia entisöintitöitä. Ja nythän meillä on semmoinen kievärin tuolien korjausprojekti käynnissä. Ja nyt on tarkoitus, että korjataan kaikki tuolit sieltä, mitä me ei olla läpi käyty. Ja tuossahan on pojilla nyt semmoinen niin sanottu sydänten maalaus hommeli. Ja siinähän on Risto ja Reima tekemässä tätä työtä. Tuossa Harri nyt askattelee noitten kasettitelineiden parissa. Että semmosia hommeleita me teemme. No, miten nämä maksavat? No, esimerkiksi tällä koiran kopilla on hintaa koosta riippuen 720 markasta aina 860 markkaa. Ja esimerkiksi tuommoinen yksi kappale kievarin tuoleja, kun me kunnostetaan, on 50 kappale. Ja näissä tilaustöissä niin on silleen, on vaikea silleen sanoa etukäteen, että mikä on hinta. Se vähän riippuu esimerkiksi näissä entisöintitöissä, niin on sen tuotteen kunto on hyvin ratkaiseva tekijä. Ja esimerkiksi noissa sorvaushommissa, niin meillähän on tuommoinen kopiosorvi, niin teemme erilaisia semmoisia uniikkituotteita sitten aivan erikseen. Mitä tällä on tehty? No se on ensin hiottu vanha maali pois ja sitten on taklattu ja tehty uudet hyllyt laitettu ja taustalevy on tuolta. Sitten no siinä ne on ainakin tällä hetkellä pääasia. No mitä tällä vielä tehdään? Eloitetaan uudestaan. No kuinka paljon tulee maksamaan? Noin 800. Tarttis teräyttää loppuviikoksi. 500 purkin erä pito maustekurkkuja 99 asiakas. Pepsodent hammastahnaa 3 tuupia. Kympillä. Philips peruslamput 40 ja 60 wattiset. Kympillä 4 kappaletta. Tarttis on aina edullinen. Talven varalle varaosasta. Boss-lisävalot, testivoittajat. Ralliformula, synteettinen moottoriöljy. Huoltovapaa salama-akku. Sodankylän varaosa. Kerro nimesi. Minun nimeni on Rauni Räty. Olet
Oletko naimisissa? Olen ollut reilut 10 vuotta. Onko lapsia? On 10-vuotias poika. Kerro työstäsi lyhyesti. No minun työni on täällä meidän kaikkien yhteisessä työyksikössä. Olen toimintakeskuksen johtajana ja minun työhöni kuuluu tämän koko meidän kehitysvammatyön suunnittelutehtäviä ja hallinnollisia tehtäviä ja henkilöstötehtäviä ja tähän toimintaan liittyviä tämmöisiä yhteisiä toteuttamiseen ja suunnitteluun liittyviä asioita. Yhdessä kaikkien muiden työyhteisön ihmisten kanssa. Mitä harrastat? Voi, tällä hetkellä minulla on uusi harrastus alkanut tammikuussa käymään punttisalilla, eikö sitä jo huomaa? Ja sitten minä harrastan aika paljon lukemista. Ja ammattiyhdistystoimintakin on tietynlainen harrastus, tai joskus se tuntuu, että se käy kyllä työstäkin. Joudutko liikkumaan paljon töissä? Tarkoitatko semmoista liikkumista, että niinku käy aina niinku muualla? Kyllä, esimerkiksi tähän työhön kuuluu tietenkin aika paljon liikkumista tämän talon ulkopuolelle, kunnanvirastolla hyvin paljon erilaisia asioita ja palavereita. Ja myöskin tuolla Rovaniemellä koulutusta ja työkokouksia muiden vastaavien yksiköiden ihmisten kanssa ja kaikkia semmoista. No, jaa, mitä ei tarkoita tuolla asiakkuudella? No, tietenkin te kaikki olette tietyllä tavalla minun asiakkaitani. Ja mutta ulkopuolelta? No, jonkun verran. Mutta pääsääntöisesti ne on kaikki te miehet ja naiset, jotka täällä työtoiminnoissa ja asuntolassa ja muussa olette, niin kaikki niin kuin tietyllä tavalla asiakkaita. Pidätkö työstäsi? Kyllä, tämä on oikein mielenkiintoista ja vaihtelevaa ja vaikeaakin työtä, mutta siinä se ehkä se syy onkin, miksi tykkään. Ei ole ainakaan yksitoikkoista ja ihmisten kanssa työskentely on ihan mukavaa. No, meillä on asumishuolto, on yksi kokonaisuus ja sitten tämän toimintakeskuksen varsinaiset toiminnat ovat työtoiminta ja päivähuolto, kerhotoiminta. Ja siinä on tietenkin työtoiminnassa meillä hyvinkin erilaista, on pesulapalvelut ja kankaanpainanta, tekstiilityöt, puutyöt. Ja sitten hyvin tärkeänä toiminta-alueena on nämä leiritoiminnat ja vapaa-ajan harrastustoiminnat. Ja muun muassa tämä teidän videokerho liittyy aika pitkälti juuri tähän meidän vapaa-ajan harrastustoimintaan. Mutta me olemme tämän harrastustoiminnan kyllä sisäistäneet silläkin tavalla, että se voi tapahtua myös työaikana ihan tämmöisenä opetusmielessä, että ei tarvitse olla varsinaisena vapaa-aikana. Että juuri pyrkimys on tämmöiseen monipuoliseen toimintaan ja vaihtelevaan toimintaan, mikä teitä kiinnostaa kaikkia eri ihmisiä, eri asiat. Työtoiminta tulee lähinnä tuosta tekstiilipuolelta ja puutöistä. Mutta jos se nyt ajattelee sen tulon, mikä se on kokonaisbudjetista, niin kyllä se on hyvin, hyvin pieni osuus, että ei sillä niin ole sillä tavalla merkitystä tietenkään kovin paljoa. No, sitten tietenkin meillä on yhtenä, se on oikeastaan ehkä tuottavintakin, jos ajattelee puhtaasti, jos verrataan, miten kaupat laskee tuottavuuden, niin meillä on tämä kuksakahviotoiminta tuolla Hannuksen kartanossa. Eli siellä niin kuin vanhuksille ja eläkeläisryhmille, jotka toimintoja Hannuksessa järjestävät, niin meillä on päivittäin siellä kuksakahvio auki, josta ihmiset voivat ostaa kahvia ja pullaa ja muita kioskitavaroita. Ja se tuotto sitten kaikki käytetään ihan kehitysvammaisten harrastus- ja virkistystoimintaan. Ja jokainen oma persoona tuo sen oman ilmekkyytensä tähän hommaan. Ja tietenkin juuri ehkä se vaihtelevuus ja tietynlainen tämmöinen itsenäisyys meillä toiminnoissa ja toimintien toteuttamisessa ja suunnittelussa on mielekästä. Ja siihen me niin kuin pyrimmekin, että me niin kuin jokaiselle täällä saataisiin mielekästä toimintaa ja hänen omaa elämänlaatua pystyttäisiin niin kuin nostamaan tai parantamaan. Kerro nimesi. Minä olen Tuovi Tepsa. Minä olen tässä työssä ollut lähes 19 vuotta. Ja minun virkanimikkeeni on kehitysvammaohjaaja. Ja tähän mun tehtäväalueeseeni kuuluu sosiaalityö, eli työ perheiden kanssa.
ja sitten perhehoito ja sitten myös teidän vapaa-aikatoiminnat ja nämä leiritoiminnat, retkitoiminnat. Nämä on niin kuin ensisijaisesti niitä tehtäväalueita, joita tässä minun tehtävässäni on, että minä pidän työstäni. Mutta kyllä minä olen viime aikoina kovasti pohtinut sitä, että pitäisikö mun välillä tehdä esimerkiksi yksi vuosi jotakin muuta työtä. Aivan siitä syystä, että en tekisi tätä työtäni kovin pitkään aivan samalla tavalla ja löytäisin sekä teidän kannalta että ihan omalta kannaltani myös semmoisia uusia ulottuvuuksia, että tähän työhön löytäisin semmoista uutta ilmettä. Minä haluaisin nähdä sen, että miten kehitysvammainen yksilönä löytäisi onnellisen hetken ja onnellisen elämän. Niitä tapaa, jos vaan... Minä luulen, että niitä tapaisi enemmänkin kuin mitä niitä tapaa tällä menetelmällä, jos oikein pysähtyisi katselemaan ja näkemään niitä, niin ehkä onnellisia hetkiä näkisi vielä enemmän kuin mitä silmäni niitä havaitsee, mutta jos mä ajattelen tämmöistä onnellista elämää, niin siihen monen kehitysvammaisen kohdalla on varmasti vielä pitkä matka. Toivoisin, että niin sanotut normaalit ihmiset lähestyisivät enemmän kehitysvammaista, ja koska heillä olisi suuremmat edellytykset mukautua kehitysvammaisiin, eikä niin päin, niin kuin nyt yleensä tämä asia nähdään, että me pyrimme kehitysvammaisia muokkaamaan tähän yhteiskuntaan ja sopeutumaan siihen, vaan että tämä tapahtuisi toisinpäin. Jos mä ajattelen 18 vuotta sitten, mitä tämä työ oli, kun sitä ensinnäkin tämmöisenä virkailijana teki aika lailla yksin, ja nyt meitä on sentään täällä toimintakeskuksessa jo viranhaltijoita 9. Eli minä olen vain 9. Tai kaikkiaan minä olen 1/20, koska meillä on henkilökuntaa noin 20. Ja että se on jo niin kuin yksi semmoinen, että joka antaa mahdollisuuksia paljon enemmän. Mutta kyllä yhteiskunnan asenteetkin ovat muuttuneet positiivisemmaksi ja kun ajattelen sitä, että kun minä olen työni aloittanut, niin olen aika lailla aloittanut sen aikuisten ihmisten kanssa. Tänä päivänä minun työni painottuu aika tavalla, se suuntautuu tänne pieniin lapsiin. Ja tällä hetkellä siellä suunnalla on ihan hyviä kokemuksia, joka niin kuin rohkaisee tätä työtä jatkamaan. Kun perheeseen syntyy kehitysvammainen lapsi, että tällä lapsella olisi mahdollisuus osallistua kaikkiin niihin toimintamuotoihin, mitä on olemassa kaikille muillekin ihmisille, niin tasavertaisesti. Ja että tämä jatkuisi läpi koko hänen elämänsä. Kyllä meillä voi asiakkaita ja kuntalaisia käydä ihan joka päivä. Heippa pojat! Heippa! Heippa. Heippa. Nyt menemme tanssimaan Hannuksen kartanon väen kanssa. Näemme väläyksiä Eloriehasta, eli Hannuksen kartanon väen järjestämistä syyskauden avajaisista. Suomi on Euroopan kallein maa, mutta säästökuopasta halvalla saa. Venäläinen kumisaapas, irtopohjallinen 29,50 pari. Uusi vanhat työkalusi, kaikki työkalut -10%. Pampers vaipat, 39 markkaa paketti, säästökuopasta. Puhtaus on puoli ruokaa. Puhtaasta Lapin luonnosta tulevat myös tokkaporonlihatuotteet. Juhlaan ja arkeen. Valtakunnan ykkösherkku, kylmäsavustettu poronpaisti. Paras käristeliha. Maittavat leikkeleet tokkameetwursti ja savuporolenkki. Myös nopeat ja helposti valmistettavat herkulliset tokka-uutuudet. Poronpyörykät ja pihvit. Tokkatuotteet ovat poroa puhtaimmillaan. Vaadi kauppialtasi. Puhtaus on vain puoli ruokaa.
Hannuksen kartanossa järjestivät avopuolen eläkeläiset elojuhlan viime viikon keskiviikkona. Tässä osaksi järjestelyihin osallistuneita Strand Elsa, Halosen Alli ja Niirasen Kalle. Ohjelmassa oli arpojen myyntiä. Myynnissä oli myöskin kahvittelun lomassa rieskaa, kampanisuja ja makkaroita. Saadut tulot käytetään virkistystoimintaan, kuten vaikkapa Norjan retkeen. Kauniin sään vallitessa voitiin toteuttaa myös lavatanssit, joiden vetäjänä toimi Olavi Kaltiokumpu. Hän on hyvin suosittu eläkeläisten parissa. Sävelillään hän herkisti monen mielen. Niin kuin elojuhlaan, myös muihin syksyllä alkaviin Hannuksen kartanon järjestämiin toimintoihin ovat kaiken ikäiset tervetulleita. Rautakauppiaat sen tekivät. Sisämaalit tingittyyn hintaan. Pysyvästi. Esko Hietala. K-Rauta. Varma valinta. Kuulutus. Luoston rakennuskaavan muutosta ja laajennusta sekä Luoston Orrensokan rakennuskaavan muutosta ja laajennusta koskevat asiakirjat pidetään rakennusasetuksen 154 pykälän mukaisesti nähtävillä Sodankylän kunnan teknisellä osastolla 13-28. syyskuuta 1990. Maanomistajille sekä niillä, joiden asumiseen, työntekoon tai muihin oloihin kaava saattaa huomattavasti vaikuttaa, on mahdollisuus nähtävillä ajan kuluessa lausua mielipiteensä asiasta suullisesti tai kirjallisesti. Sodankylässä 13. syyskuuta 1990, Sodankylän kunnan hallitus. Alkuviikosta saimme vieraita, jotka tutustuivat kiinnostuneesti Sodankylän paikallistelevisioon. Maanantaina Sodankylän paikallistelevisioon kävi tutustumassa Kirkonkylän yläasteen 9A-luokka. No niin, Anu Väyrynen, sinä olet opetanut pikkuikäsi koulutiellä. Miltäs tuntuu aloittaa tämä viimeinen vuosi? No hauskalta tietenkin siinä mielessä, kun se on viimeinen vuosi. Se on tätä peruskoulua. Mitä ajattelet tehdä koulun jälkeen, peruskoulun jälkeen? No lukion kai seuraavaksi. Asetatko isoja toiveita lukiolle? No en oikeastaan, kun nyt läpi pääsee. Mikä sinusta on ollut yläasteessa tähän asti parasta? Välitunti. Entäs tämä kuuluisa ruokatunti? No, tietenkin sekin kuuluu. Oletko tyytyväinen meidän keittäjiemme ammattitaitoon? Olen. Kiitos. Ja täältä Pikakolmen katveista löydämme istumassa Jari Hannalan.
Mikä sinua on eniten hämmästyttänyt täällä meidän toimitiloissamme? No en tosiaan tiedä. No. Oletko oppinut mitään? Joo. No. Minkä asian esimerkiksi? No en tiedä. Näyttääkö tämä puuha siltä, että sinä voisit alkaa isona tehdä tätä? No ilman muuta. Mikä nyt sitten näyttää siltä, mitä sinä voisit tehdä täällä? Vili, mitä sinä? Näin, toivotaan onnea ja menestystä sinulle tässä lopitsemallasi uralla. Kiitos. Ja nyt Kirkonkylän yläasteen 9 voitte toteuttaa kaikkien suomalaisten suurimman haaveen ja lähettää terveisiä televisiossa. Terveisiä! Seuraavaksi kuulemme suden lauluja. Eli tapaamme kirjailija Veikko Haakanan syksyisissä kotimaisemissaan Kaltiovuopajassa. Suden lauluja sarjasta. Toinen runo. Kerran olin mukana. Mutta kun erotimme poron tokasta yöllä, oli kuutamo, ja juoksimme saaliin sivuilla ja kauempana takana ja toiset perässä, ja ajoimme vaadinta yhä kauemmaksi kurussa, ja outamaan halki, ja poro saaloi jo väsymyksestä, sen suu oli auki, niin pääsin saaliin varjoon vasemmalle puolelle, oli kuutamo, ja varjoni hangella yhtyi taka-ajettavan varjoon. Ja varjon kautta olemme yhtä, vaadin ja minä. Ja lähetin siihen uupumusta ja alistumista. Ja itselleni nopeutta hangelta, varjolta, voimaa, armottomuutta. Ja marasto takana päin. Ja valmistauduin iskuun etuviistoon ylös oikealle. Se oli peurakorva. Niin toisten susien varjot hangella, kauempana vasemmalla sillä puolen ja kuun puolella, keron puolella, oikealla ja takana, yhtyivät vaatimen varjoon. Ja siinä samassa vaativen varjo oli poissa, minun varjoni. Ei solakoita jalkoja, kaulaa, läähättävää turpaa, säikähtyneitä silmiä, alistumista, täysiä valtimoita oikealla etuviistoon ylhäällä, takkuisia selkiä, häntiä, käpäliä, kitoja, kielet roikkuen varjossa, varjoina hangella, minussa. Ääriviivaton, kuvahainen, inhottava saalis, vaivainen kisura, ikäloppu, sitkeälihainen lehmä. Loikkasin pois. En ole saalistanut laumassa sittemmin. Tämä kirja, runokirja, suden lauluja, on tullut markkinoille 1972. Olin ollut Lapissa siinä vaiheessa täällä Sodankylässä 10 vuotta. Ja alkoi tuntua siltä, että ahkeran kairassa kulkemisen jälkeen voisin ja uskaltaisin jotakin tämän seudun erämaista ja sanastossa käyttää esimerkiksi runojen tekoon. Ja tämä kirja nyt on semmoinen aika tavalla erähenkinen suden laulu ja jo merkittää sitä, että tarkastellaan asioita vähän niin kuin suden silmin. Toisaalta vanha sanonta kuuluu, että ihminen on ihmiselle susi, niin että tässä on tämmöinen inhimillinen piirre myöskin mukana ja sen asian tarkastelua. Susi on tietynlainen symboli ihmisen kulkemisella sekä laumassa että yksin. Tämän kirjan susi on yksinäinen susi. Hän on ollut laumassa ja
pettynyt sen Rauman käyttäytymiseen ja loikannut sivuun. Ja ehkä siinä on jonkun verran juuri tässä tapahtumasarjassa minun omaa elämän kohtaloani. En ole juuri Naumassa saalistanut sen paremmin kirjallisessa mielessä kuin muutoinkaan. Olen lähtenyt omille teilleni. Sudenlauluja sarjasta 12 runo. Annan maistaa riekon jalkaa, teeren täkkää, metson kivispiiraa. Käsken juomaan kaltion vettä, poron verta. Juoksutan janoisiksi suurten jokien latvalähteille. Saavat mässäillä hirvenpaistilla, turpakeitolla, villihanhen rasvalla, lohen lihalla. Pakotan ryömimään hillamättään yli, kun eivät vielä juosta osaa. Näytän suokukkojen tanssin, siian nousun joessa, veneperhosen häät. Opetan aavan hajun syksyllä, talvella tervaksen tuoksun, kuun valon hajun hangella, kaamoksen aikaan yöllä. Sanon sitten pennuilleni, nyt olette vapaat menemään kaatopaikoille. Kolmas runo. Sillä suunnalla, missä aurinko on, kun se on korkeimmillaan kesällä. Lähellä taivaanrantaa näkymättömissä talvella. Ajaa lauma saalistaan. Olen kuullut. Kenties se on sama, jossa olin. Ulvonta tosin on uuden sävyinen. En sitä osaa. Ja ominaishaju tuulen mukana tuleva ei ole entisenlainen. Mutta tappelun rähinä onnistuneen kaadon jälkeen on sama kuin silloin. Sitten joka kerta raahautui pahoin raadeltuja silmä- ja jalkapuolia, mielipuolia, verta vuotavia laumaan kuuluneita poispäin tännekin. On niitä näkynyt, mutta eivät ne jaksa. Väsyvät rääsiköihin, kaulamättäiden lomiin, kuruihin, hetteisiin, rimpien liejuun. Eivät koskaan viimeiseen tunturiin. Minussa tänään eilistä nyt tämän kerran. Aamu mennyttä yötä ja päivä ja ilta ja yö päivistä suurin, illoista ihmeellisin. Ja yö, kun leiri on valmis ja toiveena sarastus. Enemmän kuin eilen. Ylemmäksi ja syvemmälle. Lenkopuun alitse oksiston läpi ja tästä jatkan, minussa jatketaan, kairan huomaan ahdistumatta, kelojen sekaan, savun alle ja helposti pois. Tämä Sodankylän paikallistelevisiosta tänään. Hyvää syksyistä ruskanväristä viikkoa. Seuraavan kerran tapaamme viikon kuluttua ensi torstaina kello 18.45. Kiitoksia seurasta. Hei hei siihen asti. Se.